Miksi te tulitte tänne? Minä olen melkein leski. Se oli vainajan toivomus. Tulla haudatuksi juuri tänne. Ja te rakastitte hänen äitiään. Kyllä. Mutta ette poikaa. Yritin. En minä häntä jättänyt. Mutta jätitte yksin. Ellei kukaan vainoa tai rankaise sinua, niin sinä teet sen itse. Olemmeko me loppujen lopuksi pelkkää avaruuspölyä? Jumala puhalsi hengen siihen pölyyn. Ja se henki on